Stool sisälle ja ne sanoo, että hei poika, et esiinny, pois täältä. Mutta hei, jos mä en esiinny, mä en saa rahat. Mutta hyvä puhuja pysäyttää kuuntelijan hetkeksi. Mietivät, mä en saa mokata, mä en saa mokata. Sanoin sitten tulkille vielä, että nyt kas sit hoidat niinkö hommas kunnolla, että nyt ei mokata. Mä lapsena ja kouluikäisenä mua jännitti kaikki laulukokeet ja esiintymistä aivan kauheasti. Aivan valtava ramppikuoni ja oksetus. Mutta...